Ja Benjaminhan sanoi, että tämä on hänen kotiratansa ja nyt sanotaan, katsotaan, että se siltä peräisi ensimmäisen lähdön, kun se näytti siltä. Hän voitti Bellini. Mutta nyt katsotaan, miten käy, kun on täysin kuivaa ja homma toimii. Mukana hienosti ja katsotaan, siellä lähtee Benjamin. Äskellään ne voittajaa ja siinä vanhemmin. Tämä paitsi, heti eli tosiaan johtaa. Siinä kilpailu nopeammat kierrotaan sinne kakkos paikalla ja lähtee ilman muuta nyt sitten. Tässä on vielä nähdä, että Miro Tippala osaa nyt auton säädä pohjilleen ja nauttii tällä hetkellä. Katsoo sinne kaakkoon ja katsoo, että muut jää. Itse asiassa kolme oli nimellisesti nopeampi kuin Veesi-veli. Miro Tippalalta tulee pari sieltä virhettä ja hän jää hukkuun. Thank you.
kuuta loppua tästä näin. Ja on myös näitä kavereita, jotka näitä yhteyttä, jotka olla ensimmäistä kertaa kattautettu kuntaa. Jasperi Jaakkonen 10. Livestream 10.